Muistatko sellaista tapahtumaa elämäsi varrella, että sä oot ajanut autolla ja yhtäkkiä sä oot tullut sellaiseen paikkaan, josta sulle ei ole mitään hajua, miten sä oot päässyt siihen. Ei mitään ajatusta, mitä matkan varrella on tapahtunut. Onko ollut vaaratilanteita? Ootko mennyt päin punaisia? Mitä reittiä sä edes tulit? Sitä on automaatiolla oleminen ja eläminen. Tämä sama tapahtuu kanssakäymisissä ihmisten kanssa. Jos et sä ole läsnä, et kuule, etkä näe, etkä tunne, mitä toinen tuntee. Etkä edes omia tunteitasi ymmärrä. Mä suosittelisin tiedostamista ja läsnäoloa muiden kanssa kohtaamisessa, sillä silloin pystyy kehittymään itsessään ja auttaa myötätunnolla kehittymään myös muita.